Fortniteen tuli tänään uusi päivitys, joka toi meille tämän Attack on Titan kollabin. Ja kuten taustalla näettekin, meillä on kaksi uutta mytikkiä. Ensimmäinen on KDM Gear mytikki, jolla sä pystyt ottamaan vähän niinku grapple gloven tyylillä kiinni seinistä. Plus sä pystyt hyökkäämään vihollisin kimppuun tällä niillä miakoilla, mitä tässä on mukana. Toinen mytikki, mikä tässä on, on semmonen räjähtävä sinkokeihas vähän niinkun. Se on keihäs, minkä sä edät eteenpäin ja se räjähtää ja se ei tee vihollisin damakeja ollenkaan, mutta se tekee ihan sikana damakeja rakennukseen. Ja me ei pelata rakennuksen, me pelataan Zero Buildia. Mutta joo, terve ja heipä hei, se on Sakkepelistä taas ja tervetuloa tänne Fortnitein pariin, Fortnite Solon pariin. Tosiaan kuten tuossa sanoinkin, Attack on Titan kollabi on alkanut tämän päivän päivityksessä. Meillä on kaksi uutta mytikkiä, ODM Gearix, kutsutaan kai molempia niistä, on niillä varmaan kaksi omaa nimeä. Toinen on niinku grapple glove, jolla pystyy syöksymään, ja toinen on sitten tommonen keihäs, minkä pystyy heittämään. Eren Jaegerin pystyy unlockkaan battle passista, sitten sulla on battle passi. Se on tosiaan tämän siis niin salainen skini. Ja mä en oo ite unlockannut sitä vielä, mutta ehkä mä saan tässä videossa unlockattua se. Saapi nähdä. Jos pelit menee surkeasti, niin varmaan saadaankin unlockattua, koska jos on vain yksi peli, niin en mä kaikkia tehtäviä tuossa saamaan tehtyä tässä. Mutta joo, mitä mä päässyt kokeilemaan, niin se keihäs on vähän turhaa, varsinkin Zero Buildissa, koska se ei tee kai vihollisin damakeja ollenkaan, mitä mä oon käsittänyt. Se tekee ainoastaan rakennukseen paljon damakeja. Et se on ihan kivaa luuttimista ja niin kuin ehkä jotain buildfighteja vasta, niin kuin buildfighteissa, mutta kun mä pelaan Zero Buildia, niin sitä ei välttämättä ole niin paljon hyötyä sitä keihästä. Ja sit tosiaan se grapple glove, mikä ikinä on KDM Gear mytikki, niin se on tosi siisti niin kuin käyttää. Mä en oo itse oppinut käyttää sitä vielä kunnolla, mutta mä tiedän miten se toimii. Ja ehkä mä tästä videossa pystyn pelaamaan sille jotenkin semi hyvin. Mutta joo, niitä löytää chesteistä, joita on ilmeisesti aika lailla näissä tornipaikoissa, mitä täällä on. Täällä on kai yksi tornipaikka tuolla. Mä voisin mennä tonne. Näillä chesteillä on 50% spavani, niinku chance spavnata, joten jos mä nyt meen tänne eikä tällaista juttua, niin se on vaan meikäläisen tuuria. 50-50, onks tällaista mytikki chestiä. Niin tosiaan löytää semmoista Eren Jaeger mytik chesteistä löytää ja joo, niillä on 50-50 chance spavnata. Voi hemmetti, mä kusin mun ländi. Voi oikeesti. Tärkeä hetki, mä en edes pääse tonne asti, mun on pakko miettiä joku strategia. Sen tosiaan löytää muistakin chesteistä, mutta se on aika vaikeaa, koska se on mytik-ase, niin se on vaikea löytää muista chesteistä, mutta sen pystyy löytämään normin chesteistä ja lattialuuttina. Lattialuuttina? Hetkinen, onko se tossa? Onko se tossa? Näekö mä oikein? Onko se tossa? Siinä on jotain mytikkiä, sen on pakko olla se. Se on siinä, herranjumala, jos me saadaan tämä, joka on pölli tätä, niin meillä menee hyvin. Tänään juhlitaan kuule. Tässä se on. Tämä on se grapple-versio, tämä on se parempi. GDM Gear on vaan tän nimi, sen toisenkin nimi on varmaan Gear. Mutta sen joo, tää on tämmönen grapple-gloven tyylinen ase, kuten näette, täällä pystyy grappleilemaan kiinni asioista ja syöksyä tällä vähän niinku eri tavalla, mitä täällä Sparmanin mytikillä ja grapple-glovella. Toimii vähän eri lailla, mutta muuten sama idea. Tosiaan täällä on syöksy, että hidastuu ilmaa ja täällä pystyy syöksymään aivan täysiä tällä asioita päitä. Että tosiaan tää on aika kiva. Aika kiva, varo sinä räjähtää toi. Miksi mä varotan itteeni? Varossakin sinä räjähtää toi. No niin, tässä on aika iso cooldown, jos lyön useamman kerran tossa. Toi cooldown on pienempi, jos sitä käyttää vähemmän, mutta koska minä käytin tässä paljon, niin tässä on aika iso cooldown. Kyllä toi loppujen lopuksi aika nopeasti menee toi cooldown. Mutta joo, toi tekee kai 70 damakea, mitä on päässyt käyttämään. Voisin käyttää nyt tosta, ja sitten... Osunko? Ei. Tule tänne sieltä. Ai. Huh, mä sain se, huh. Mä oon aika hemmetin lovi. Mä luulin selviytyneeni tosta. No, eikä mennä uuteen peliin. Me saatiin heti tää GDM-kieri lattialuuttina. Se ei oo vaikea erottaa, koska se oli mytikin väri erottu aika helposti, mutta... Miksi mä oon sellainen tunne, että mä en tule jotain loppuvideon aikana tai enää kertaakaan? Eli ilmeisesti se mytikki ei oo tossa ylimmällä kerroksella, vaan se on tossa alimmalla kerroksella, kun täällähän on vaan kaksi kerrosta. Tää on se yksi pieni tasanne. Hei, tossa on muuten mytikki. Heti tuli mytikki. Se on se grapple-mytikki, jes. Saadaan se tästä suoraan. Mä varmaan lähden vaan pois täältä, mä haluan riskeerää, että mä menetän tän nyt, kun mä sain tän viimein uudestaan. Noni. Tosiaan, tää on kyllä tosi kiva, että tähän tuli tää grapple glove takaisin, tai... Tää ehkä muistuttaa enemmän Spider-Manin mytikkiä, koska... Tää on niinku yhtä hyvä kuin Spider-Manin mytikki. Grapple glovehan oli epikki, niin sen takia se ei ollut niin hyvä kuin Spider-Manin mytikki. Mutta joo, tää on tosi kiva. Haluan vähän luuttia tänne, enkä halua kuolla heti, eikä ole tyypille, kun vastaan tulee. Olisi siistiä saada tappotella, mutta aika vaikeeta tappaa tällä ketään, kun tää oikeesti vaatii taitoa tää. Mikä tän nimi oli? ODM-kierin käyttäminen. Silloin niinku, kun sä käytät sen hidastuksen ja yrität tähdätä sen lyöntiiskun johonkin, siinä menee aika pitkä aika, kun se pystyy tappamaan tosi helposti sitä ilmasta. Että tällä niinku pitää olla varovainen oikeesti tällä mytikillä. Tai sit sä vaan käytät tän niinku normaalina grapple-globina. On sekin ihan vaihtoehto, ehkä kannattavimpi vaihtoehto. Tai mistä se tietää? No niin tosta, oho, ei pitänyt hyökätä. Voi vitsi, mä hyökkäsin tohon.
So what? Mihin mun kultaharkot on mennyt? Mulla on 4000 kultaharkkoa, nyt mulla on 9. Wait, what? Hei, tässä on mulle tämmönen target, tässä on tehtävä. Mä haluun unlockkaa Jerenin minulle. Tosta. No, ei osu ihan vaan siihen. Okei, tuon tyyppi. Ei, mä tuli cooldowni tähän just nytte. Ei! Mä en halua kuolla, mä haluan menettää tätä. Ai. Lähetään pois. Dirt-paikalla lähetään pois täältä. Niin tässä mä liikkaan varmaan tää pois videosta, kun mä käytän dirt-paikkaa, kun se oli vähän huono yritys tässä. Mutta tässä on joo, dirt-paikat on ollut takaisin tähän peliin. Mä oon aina tykännyt dirt-paikasta vähän enemmän kuin tosta ruukujen paikista, joka on se Neo. Ruukujen paikki on se niinku Neo-moottoripyörä. Niin nää mustan alkuvaiheisen moottoripyörät on paljon kivempiä, kun nää pystyy tehdä temppuja ja mitä? Täällä on tällainen, ei muuten ollut ennen, hetkinen! Onks mä vaan ollut sokee, mut hetkinen, tää on Landmark Discovery, joo tänne on tullut tällainen. Mielenkiintoista, lore. Täällä ei ollut tällaista ennen, näitähän oli niinku täällä, jossain täällä, tuolla. Tuolla on tämmönen samanlainen, mutta näitä on ollut lisää tänne näköjään. Okei, nyt täällä tapahtuu paljon asioita. Paljon lorea ja kaikkea tällaista, koska tosiaan, jos ette tiennyt, niin tuonne Zero Pointin holviin, missä täällä on. Zero Pointtihan säilytään tossa bunkkerissa, mikä tuolla on. Niin sen ympärillä on tullut halkeamia, kuten näette, tämmösiä halkeamia maahan. Niitä ei ollut ennen. Niin tosiaan, joo, varmaan toi Zero Pointti on karkaamassa sieltä sen turvapaikasta, koska ehkä sitä on vaikeuksia jotenkin pidätellä tätä mappia kasassa, koska sehän mitä koko mappia kasassa, kun teki sen Zero Fusioni. Tosta, osuisko? Osuin, hyvä! Osuitko uudestaan? Oi, sain tapon tällä! Ja sillä on myös tämmönen, onks näin enemmän cooldownia? On, yes. Tai siis cooldownia. Onks näin enemmän käyttökertoja? Tässä on tää meidän Thunder Spear, vai mikä tää on? Tää on vähän turhaa, mutta mä haluan käyttää tää nyt. Ei nyt. Ei tällä tavalla. Tai ei mun tehty demakea. Miksi mä käytän sitä demakeen tuotto? Ei se tehty... Ai kyllä se tekee demakea. Mitä? Tämä te kusetti mua. Mä kusetuin tässä äsken. Kattokaa vaikka. Mä menen tänne menuun. Nolla demakee. Tää oikeesti tekee demakee. Mitä? Mä luulen, että on ihan surkeeta siinä juttu, kun tää teet demakee, vaan tuhoa pelkästään raksaa. Mutta näköjään se tekee sitten demakee. Selvä. Tuli varmaan selväksi, että tekee demakee teille. Niin monta kertaa sanoin tossa äsken. Mä haluan pitää tämän kyllä, mutta mun on pakko trapata mun aara, joka voi olla aika huono idea. Mutta mun on pakko. Olisiko tässä, onko tässä se mikä mulla oli äsken? Joo, tää on se mikä mulla oli äsken. Otetaan tosta toi, onko tässä enemmän käyttökertoja? Saman verran. Taktista peliä. Ai niin, mutta nää on uusia. Siniset Kinetic Bladeit. Nää on tosiaan eroa sitä epikistä sen verran, että saa vaan 2 lyöntiä. Että joo, ihan siistiä, että noita on tullut uudenlaisia. Kinetic Bladeja. Vaikka muista noin Kinetic Bladeit on ihan turhia nyt, kun tässä on tää Mythic Grapple Glove tai tää. No on se periaatteessa. Joku tätä kun taitana fanit tulee mun kimppuun siellä kommenteissa, että ei se on mikään grapple glove, se on ODM gear, se on ihan piru hyvä. En tiedä, kun en oo kattonut että kun taitania koskaan. Mutta on tää kyllä ihan sikakiva käyttää. Uii, tää on ihan sikakiva käyttää tätä. Tää ei kyllä tonne ylöspäin niinku yhtään me, tai kyllä tää näköjään vähän menee. Hei, täällä on tällainen myös. Nice. Tosiaan nää on niitä Mythic Boxeja, mistä saa nämä molemmat mytikit. Näköjään molemmat, joo, näistä saa näköjään vaan yhden mytikin. Mä luin tästä saas molemmat, näköjään vaan yhden mytikin saa noista. Mutta joo, noi on niitä, mistä saa näitä mytikkejä. Kana, sä saat olla mun testikappale nytte. Osuuko? Sä vaan splash damagea niin paljon. Joo, 70 damagea tekee tää. Että on näkee ihan hyviä näköjä. No ehkä vähän vaikea osua Zero Pointissa, tai en mä tiedä. Kun näitäkin tuhoa hyvin raksaa, niin mä näin aika paljon parempia tuossa puildauksella, mutta en mä niinku näe mitään syytä heitellä näitä, kun näitä tekee vähemmän damagea kuin Singon panossa tällä. Mutta joo. Vaikka Singo ei ole tässä pelissä tällä hetkellä ollenkaan. Kokeillaan vaikka laamaa. Oh, toi on vaikea, kun toi hyppää tolla jännästi. Joo, ei eikä mä käyttä ainakaan laamaa vastaanto. No niin, laama kuolee, anna mulle ammoa. Tää on se voittopeli kuulen nyt, tai ei vähintään top 10 peli. Kun nää pelit on mennyt niin huonosti tässä videossa aikaisemmin, varmaan leikkaankin pelejä pois tästä. Noin. Sieltä ammoa tänne, kiitos, ja meni silti tänne, ja tuos Big Bodya ja, mutta en mä mene sinne nyt. Tää on vähän vaikea käyttää tätä Thunder Spearsia, koska tää hyppää sinä, kun se käyttää hui! Moi! Mä näin sut kyllä, mutta en halunnut välittää. Okei, nyt tulee 1v1. Myrkkitappelu! Ai ei tuukka. Vai tuleeko myrkkitappelu? Ei, mä kuoli. Ei päästä top 10. Mä sanon, että päästä top 10, mutta ei päästä. Ei toi taas ole se mytikin tuolta. Hemmetti. Miksi mä landaan aina niin huonoon paikkaan? Taas se hemmetin Red Eye. Tuo paikasta ei löydy muuta kuin Red Eyeta oikeesti. Red Eye on ihan hirveä. Onks täällä jossain semmonen niinku chesti? Ei, tää on väärälainen chesti. Se on siinä toisessa rakennuksessa, se tyyppi sai varmaan sen jo. Jos se oli siellä. Noin, se meni sinne. Kiitos SMGstä. Joo, sillä taitaa olla se mytikki, jos mä katson oikein visuaaleja.
En mä kyllä keskittynyt yhtään katsoa visuaaleita tuossa kunnolla, mutta mun mielestä mä näin se visuaaleissa se ääne, mikä sitten kuvaa. No, ei voi mitään, ainakaan ei kuoltu heti alussa. Tai itse asiassa mä en sano vielä yhtään mitään. Täällä on vielä tyyppejä jäljellä jossain ja mulla on hyvä chanssi kuolla tässä vielä. Otan noin sirkuplat tosta. Valkataan toi. Hei, niin mulla on taas 4000 kultaa. Mitä täällä oikeesti tapahtuu? Siis mun kultaharkot... Mitä? Mun kultaharkot nollaantuu joka toinen peli. Ja mä saan ne takaisin ne mun kultaharkot välillä. Että toi on vähän outoa. En tykkää tosta bugista. Joku on heittänyt sillä keihäällä, koska tää on näin rikki tää kivi. Vois kuvitella ainakin. Hetkinen, mistä lähtien täällä on reilejä? Släppisoissa on reilejä. Onks se tää päivitys? Se on tuolla muuten se mytikki. Mä näin sillä sen. Mä näin sulla sen. Kuole. Yes, kuoli. Ja mä sain sen mitenkin viimein. Kukaan ei estä tätä nytte, perhana soikoo. Viimein. Ei siinä mene kuin joku, en tiedä kuinka pitkä aika, mutta ei saa kai väliä nytte. Pääasia on se, että mulla on nyt tämä mytikki itselläni. Niin tosiaan täällä, siis läppisoissa on nykyään reilejä. Onks täällä aina ollut, kun mä oon käynyt läppisoissa niin vähän, että täällä taitaa olla niin, tää on uusi juttu, että täällä on reilejä. En tiedä, go for broke. Ei kiitos, mä otan mieluummin akua tekemään warriori. Siis toi charkesutkaan ei oo hyvä. Noni, nyt mä haluan vaan tappoja täällä lisää. Mä saan jo yhden tapon, mutta se ei riitä mulle. Vaikka yleensä se riittäisi, mutta ei tänään. Hui, tää rikkoo ihan... Herran jumala, tää rikkoo nopeasti nää talot. Siis tää meni ihan perunamuusi. Aina vaan toi kuluttaa aika paljon tää energiaa. Tällähän on tietty määrä käyttökertoja tällä jutulla. Tai ei käyttökertoja, mutta tommonen niin kuin mittari. Vähän niinku jetpackeissa. Et huii, vitsi, tää on kyllä kiva. Mä kaipaan niin paljon tätä grapple glovea tai tätä. Ja muutenkin tää on paljon parempi kuin grapple glove. Tosta rikki toi ja... Oi, että täällä pystyy rikkoon talot. Tää on niinku ihan loistava luuttimista varten. Jos mä menisin tohon, niin meikkuisin varmaan molemmat talot tosta, mutta mä olen nyt tässä energiaa toistaiseksi. Ei, täällä on uusi. Herra jumala, apua. Tuossa on tyyppi. Mä otan tän ja mä en tappaa sen. Mä toivottaa joku ihan noobi. Noobi, en oo käyttää sanaa noobi varmaan. En tiedä kuinka pitkä aika. Siitä 70. Ja siitä toiset 70. Ja siitä vielä... Ei! No, mä sain tapettua sen tällä. Sinä näette vähän keipeleitä, eli 70 damagea. Kyllä toi on aika hyvä. Mä olisin, jos pelas tiimiläisten kanssa, jos mä pelasin vaikka duo tai jotain trioa tässä, niin olis mun aika paljon parempi, koska ne keskittyis niihin muihin ja se pystyy mennä vaan niiden kimppuun tuolla mytikillä. Mutta tää on kyllä tosi kiva. Tykkään todella paljon. Mä toivon, että pysyy koko seasonin, koska joskus näin ei pysy koko seasonin ja ne asiat. Mutta toivon mukaan tää pysyy. Täällä on tyyppi, tää on sama mytikki kuin mikä mulla. Tosta. Tonne. Siitä. Ei osunut. Nyt osu aika hyvin. Hei, älä lähde pois. Ei, se pääsi pois täältä. Mä kulutin aika paljon energiaa tällä, että mä osuisin tapettua. Mihin se meni? Tonne. Mä näen sut. Tää tulee näköjään se bossikin. Hei, uus. Näitä löytyy nyt ihan... Miksi yhtäkkiä näitä löytyy näin paljon? Apua. Älä osu muhun. Näitä löytyy yhtäkkiä enemmän kuin niinku City Marketista. Harvemmin tämmösen pystyy kyllä City Marketista ostaa. Noni. Tää on se mun peli, missä mä saan hyvin gameleita tällä. Tai en, koska toi vanshot. Vanshot? Ei se kyllä mä vanshotannu. Kyllä mä sain ihan hyvin gameleitä tällä taas, mutta... Ehkä mä tässä päätän tätä videoa vaan tähän. Mä oon sanonut hyvin gameleitä kaikilla näillä. Oikein se kiihällä mä oon sanonut niin hyvin gameleitä kuin mitä muilla on, mutta... Mä oon kuvannut 47 minuuttia. Kyllä, 47 minuuttia. Ja mä en oo päässyt kertaa top 10, niin selittää mulle, että... Saatiin hyvin gameleitä tuolla uudella mytikillä. Tai mytikeillä. Mutta joo. Tosiaan siinä oli tää Fortnite... soolovideo, tosiaan tää päivitys, erittäin kiva päivitys. Toivottoi, mikä toi oli, ODM-kieri taas se nimi. Mä toivon, että se pysyy koko seasonin ajan pelissä, koska toi on ihan sikakiva käyttää. Se keihäs on vähän huonompi, mutta se on myös tosi kiva se käyttää. Ja varsinkin puilauksilla se voisi olla tosi hyvä se keihäs. Mutta joo, mä nyt tosta tänään unlockkaan tää Erin Jaegerin tässä, niin mä menen editoin tämän videon nopeasti, niin joo. Laittakaa videot tykkäystä, tilatkaa tämän kanava, molemmat on tosi ilmasta. Ja mennään seuraavassa videossa, ja siihen asti se on... Outro aikaa.